Eikö toi ole vieläkään valmis? Kuinka kauan sä jaksat sitä väkertää? Saahan sitä ihmisellä harrastuksia olla. Sä et tiedä, miten rentouttavaa tää on. Kovasti kuulostatkin rentoutuneelta. Mä oon tässä miettinyt, että mun pitäisi keksiä joitakin uusia juttuja. Jaha. No, tossa. Siinä on. Rupet pistelee vaan siitä. Seuraat väriä. Mä tarkoitin jotakin asiallista. Kun on tää elämä nyt nykyään ollut tommosen epäolennaisuuksien perässä juoksemista. Jaha. Mä ajattelin, että mä voisin ruveta auttaan Karjaa siinä korjaamosysteemissä. Kato, näin me voitais lähentyä toisiamme Karin kanssa, kun se nyt tuntuu ottaneen itteensä niskasta kiinni. Sehän kuulostaa mukavalta. Mistä se nyt tommonen ajatus? En mä tiedä. Markus taisi jotain tommosta mainita tuolla kaupassa. Vai Markus, se on sitten mukava mies. Niin oot sinäkin. Senkin mursu. Jaa, mursu. Mursu, mursu. Mursu. Mitäs toi oli? Ei aavistustakaan. Hei! Ettepä arvaa, mitä annan Markukselle. Eikä se ole vaan täällä. No ei. Mut mitä, onks sillä synttäri? No eikä, kun vaan lahjaks annan. Kiitokseks, kun se istuttanut meidän Sepon päähän pari järjen itoa. Nyt vaan tähän nää kehykset ja kortti. Mitä? Mä en oo ihan varma, että onks toi Markuksen maku. Tossahan on ollut ihan järjettömästi työtä. Onko se varma, että sä haluat sen Markukselle antaa? Olen. Se osaa arvostaa tätä. Ja pitää tästä. Se on älykäs mies. Miksi mä en saa sulta koskaan mitään lahjoja? Mähän oon jo melkein perheen jäsen. Eipäs nyt hoppuilla, että tuu vielä edes kihloissa. Oikeesti keinot loppumaisen ihmisen kanssa. No mitä sä oot ottanut tuollaisen terapeutin roolin? No ehkä mua säälittää Hanna ja Jukka kanssa. No miksi sit voi muuttaa takaisin, jos se niin kerta haluaa? No siihen on taas omat syynsä, ei niitä nyt ruveta julkisesti levittelee. Tuokoon tämä kuva iloa ja onnea arkesi, koskapa olet itse tuonut sitä meille. Terveisin ystäväsi Taalasmaa. Mites sä nyt niille noin paljon iloa tuonut? No en mä taju. Paitsi että Seppo kävi täällä vessassa. Kuvittele, talon avaimilla. Mä en tiennytkään, että Sepon kakalakäynti oli koko perheelle niin onnellinen asia. Kato, pitääks mun laittaa tää seinän? Kato, täällä on naulakin valmiina ihan sua varten. Tätä voi minnekään julkiselle paikalle laittaa, tää aivan kamaa. Älä nyt viitti, se on tehty rakkaudella. Mä en kertakaikkiaan voi sietää sitä Taalasmaan pariskuntaa. Niillä pienintäkään hajoa sellaisesta kuin käytöstavat. Siis, miksi ne kiusaa mua koko ajan? Mitä pahaa mä oon niille? Tein mitä? Elina, nyt sä muutat pois sen Markuksen luota välittömästi. Miksi? Se ihminen loukkasi minua. Se haukkui moukiksi koko meidän perheen. Ties mitä karseuksia se sanoo. No mähän sanoin, ettei se sun seinäkoriste on Markuksen tyyli. Nyt mä saan taas hävetä silmät päästäni. No miten sä nyt vielä puolustat sitä, vaikka se pitää meitä ihan roskaväkeen? Pitääkö sun aina nolata mut? Mitä? Aina kun mä yritän jotain, niin te tuutte ja pilaatte koko homman. No mitä sä nyt puhut? Kai tää täytyy sulle suoraan sanoa, kun et sä näytä muuten tajuvan. Mä oon joutunut häpeämään sua monta kertaa. Eikä tunnu kivalta.
Kyllä ottaa luonnon päälle, kun oma poika hyppii silmille tuolla tavalla. Oishan mun pitänyt se tietysti tietää. Eihän Kari mun kanssa suostu. Mä en oo sille tarpeeksi hyvää. Hulla, hei, eihän tää nyt noin vakavaa oo. En mä sitä, mut kun Elinakin häpee meitä. Mitä, onko se sanonut jotain semmoista? On se. Markus haukkui meitä selän takaa moukiksi. No mitä hemmetiä, mitä sekin juippi rupeaa meitä haukkumaan? Ehkä ne on oikeassa. Ehkä me ollaankin vain tämmösiä alempiarvoisia. Me ollaan rehellisiä ja kunniallisia kansalaisia. Me on rakennettu tää maa ja pidetään sitä pystyssä. Meillä ei ole mitään hävettävää. Että meni sitten popo pöksyyn. Hei, nyt reippaasti vaan. Ethän sä muutakaan voi. No miten mä pystyn katsoa Ullaa silmiin? No, katot vaan. No, mut kun ei semmosia loukkauksia, joita mä päästin suusta, niin voi millään tavalla pyytää anteeksi. Markus, parempi pieni katuva ele kuin ei mitään. No miten mä voin olla niin julma noin hertta sille vanhalle naiselle? Ei Ulla nyt niin herttainen oo. Eikä se kyllä vanhakaan oo. Mut kyllä se anteeksi pyynnön ansaitsee. Totta. Mä teen se myöhemmin. Heti huomenna. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Olishan mun pitänyt arvata, että mä pääsen millään eroon niistä naurettavista valehäistä. Mä oon sun kohtalos. No, olisit nyt sanonut, että häitä on siirretty. Ehkä mun olisi pitänyt sanoa Riitalle, että häät oli valetta alusta alkaen. Markus, hei, mä sain sen ylennyksen, koska mä oon muka tukevasti kihloissa yhden mukavan ja menestyvän nuoren miehen kanssa. Hei, nyt on pakko keksiä jotain fiksua. Ja äkkiä. Jos sä jätkä vielä kerrankin solvaat mun vaivoa, niin mä vedän sua päin lättyä. Mitä sä huudat täällä? Ite et oo sen kummempi. Häpeet omaa äitiäsi. Isä, lopeta. On tainnut koulutus nousta päähän. Nyt lopeta. Ja jos ei sulta ala kuulua kunnollista anneeksi pyyntöä Ullalle, niin kohta pöllyää. Muukin kuin sun hilsees. Terve. Enkä mä härtsi mitenkään. Et. Mä tulin pyytämään anteeksi. Se mitä mä sanoin oli anteeksi antamatonta, mutta mä pyydän silti. Mä en todellakaan tarkoittanut mitään henkilökohtaista. Mä arvostan ja kunnioitan teitä. Te olette hienoja ihmisiä. Mä en pääasi, että tulit. Kiitos. Kiitos vielä molemmille. Ja oikein hyvää työtä. Mä nyt menen mihinkään, kun istutaan alas, keitä vaikka teetä, niin kuin sovinnon elkeeksi. No, en mä halua olla esteenä. Ei, et ole mitenkään esteenä. Istu vaan alas, ole hyvä. Sinä pitäisi seuraa vieraalle, minä aletan teetä. Tälle moukalle ei nyt tee maistu. Seppo, rumasti teit, kun liukenit siitä teen juonnista. Jaa. Vaatii nimittäin rohkeutta tulla sillä viisiin pyytää anteeksi. Kissan viikset. Jos en mä olisi vähän kovistellut sitä, niin ei se olisi tullut ikinä. Markus tuli, koska se on kohtelias ja hyväkäytöksinen herrasmies, toisin kuin eräät. Eikö tässä hussallis osata enää terveitä? Hei, odotas nyt siinä. Ja annat mun kerrankin hoitaa, mitä on hoidettava. Ulla, korjaamon tilauskanta sen kun kasvaa. Ja saat nähdä, ne tulee kohta tarvitsemaan sinne organisaattorin. Moi. Kun sä kerran asut täällä, sä voisit kyllä käyttää ovikelloa. Tiedätkö siitä, mitä mä tulin sanoneeksi?
Isä, oot säkin vihane. En mä tarkoittanut, en mä oikeesti häpeä teitä. Miksi te sanoit niin? Äiti, sä oot antanut jo Markukselle anteeksi. Voisit sä antaa anteeksi myös mulle? Vieras ei pysty loukkaamaan niin paljon kuin oma lapsi. Ette muuten ikinä arvaa, kuka on menossa naimisiin.